Moi. Viime BenTV:ssä sanoin, että Vladimir Putin on oman aikamme Adolf Hitler. Sain palautetta, että ei näitä kahta voi rinnastaa. Putin ei ole pystyttänyt keskitysleirijärjestelmää, ei ole murhannut miljoonia ihmisiä kaasukammioissa. Tämähän on totta, enkä tietystikään tässä suhteessa rinnastanut. Ja ainahan nämä historialliset rinnastukset ovat vähän ontuvia. Mutta katsotaan. Saksa hävisi ensimmäisen maailmansodan. Saksa ja sen kansa koki tulleensa nöyryytetyksi. Syntyi Weimarin tasavalta, hauras demokratia. Sen jälkeen nousi mies, Hitler, joka lupasi palauttaa Saksan suuruuden, Saksan kunnian. Hän vangitsi eri mieltä olevia, hän pystytti diktatuurin, hän sen jälkeen pyrki laajentamaan omaa valtakuntaa, lietsoi kansalliskiihkoa, onnistui liittämään Itävallan ja Tšekkoslovakian sudettialueet Saksaan ja aloitti maailmanpalon. Putin taas. Sen jälkeen, kun Neuvostoliitto oli hävinnyt kylmän sodan, oli syntynyt hauras demokratia Jeltsinin aikana, venäläiset kokivat tulleensa nöyryytetyiksi, tuli Putin, joka lupasi palauttaa Venäjän kunnian ja suuruuden, joka lietsoi kansalliskiihkoa ja joka pyrki miehittämään naapurimaan, oli laittanut sisäiset vihollisensa vankilaan tai murhannut ne myrkyttämällä. Ja sanoin, että Putin pitää pysäyttää ajoissa, koska en halua, emmekä kukaan halua, että hän toteuttaa Hitleristä myös sen, että sytyttäisi maailmanpalo. Putin on kutsunut tätä raakalaismaista hyökkäystä Ukrainaan sotilaalliseksi erikoisoperaatioksi. Mitä se tarkoittaa? No se tarkoittaa näköjään sitä, että kun muuhun ei kyetä, niin ammutaan ohjuksia siviilikohteisiin ja surmataan tahallaan siviilejä. Että sellainen erikoisoperaatio. Hei hei. Hei. Mä en yleensä pelkkää kasvista syö, mutta jos mä ostan ton kasviskeiton, joo, niin tuleeko toi salaatti sitten ilmatteeksi? Joo, kyllä se kuuluu annokseen. Okei. No, sit mä otan pelkästään ton salaatin. Hetkinen. Eihän sitä niin voi tehdä. Okei. No, hyvä on. Mä ostan sit ton keiton ja sen salaatin. Joo, se käy. Hyvä. Ja se tulee sinne mun piikkiin. Piikkiin. Anteeksi, kuka te olittekaan? Tämä tässä on Eero Melasniemi. Aivan loistava näyttelijä. Minullakin oli kunnia saada hänet 40-vuotispäivilleni ravintola Mikadoon näyttelemään rooliaan Hyvissä herroissa aikansa suositussa TV-sarjassa. Tässä viime tiistain 80-vuotishaastattelussaan Eero Melasniemi, joka on siis näitä vanhoja kulttuuristalinisteja eli taistolaisia, sanoo seuraava. Sitaatti. Melasniemi ei häpeile aatteitaan ja tekemisiään. En tunne takin kääntämisen tarvetta. Sitaatti kiinni. Siis onko Eero Melasniemi edelleen sitä mieltä, että Neuvostoliitto, tuo kauhistuttava diktatuuri, jossa toisiajattelijat pantiin vankilaan tai mielisairaalaan, jossa taiteilijoilla, muun muassa näyttelijöillä, ei ollut mitään vapautta, jossa maasta pois pyrkiviä estettiin muuttamasta maasta pois. Onko hän edelleen sitä mieltä, että se oli hieno maa ja että tämä kommunismi oli hyvä aate? Onko hän edelleen sitä mieltä, että Neuvostoliitto oli rauhanvaltio? Sehän hyökkäsi vaan Unkarin kimppuun 56, Tšekkoslovakian 68, Afganistaniin 79. Nyt puhutaan 2000-luvun suomalaisten sinisilmäisyydestä suhteessa Venäjään. Hyvä, että puhutaan. Kaikki olimme liian sinisilmäisiä. Puhutaan entisten pääministereiden tekemisistä, Lipposen, Ahon. Heiltä vaaditaan anteeksi pyytämisiä tai oman toimintansa läpikäymistä kriittisesti. Hyvä. Milloin käydään läpi kriittisesti suomettumisen ajan taistolaisten ja yltiösuomettuneiden K-linjalaisten poliitikkojen ja muiden poliitikkojen tekemisiä? Milloin heitä vaaditaan selvittämään rehellisesti omaa silloista toimintaansa? Milloin nämä stalinistit saadaan myöntää, että ne oli väärässä? Ilmeisesti ei milloinkaan.
En ymmärrä. Viime tiistaina täällä eduskunnassa käsiteltiin lakia, jolla valtioneuvoston jäsenille tulee tällainen vuoden karenssi, eli pakollinen tauko, jos ministeri tehtävänsä jälkeen haluaa siirtyä vähän niin kuin barrikaadin toiselle puolelle, eli vaikkapa yksityisen yrityksen palvelukseen, jonkun etujärjestön palvelukseen tai vaikkapa jonkun vaikuttajaviestintäfirman palvelukseen. Vastaavat karenssisäädökset on olemassa jo korkeilta virkamiehiltä ja esimerkiksi ministereiden eritasoisilta avustajilta. Sehän ei näytä hyvältä, että hypätään heti vähän niin kuin toiselle puolelle pöytään. Mutta se, mitä halutaan suojata, on niin kuin salaisuuksien, mutta tosiasiassa näiden kontaktien, sen osaamisen, sen, että on entisiä hyviä kavereita edelleen päättävissä tehtävissä, niin tällaisen hiljaisen tiedon siirtymistä ja osaamista halutaan suojata. Mutta eihän silloin tämä avustajien 6 tai 3 kuukauden karenssi tai ministerin vuoden karenssi, eihän se riitä mihinkään. Eihän ne jäädy, ne kontaktit, se osaaminen, se tuntemus päätöksenteosta, virkamiesten, poliitikkojen tunteminen, eihän se jäädy vuodessa. Se vaatisi 4 vuotta tai 2 vaalikautta. Ja tähän liittyy toinen ongelma. Tältä ajalta nimittäin maksetaan korvausta. Se on ymmärrettävää. Ihmiseltä voi kieltää työnteko ilman, että siitä maksetaan sitten korvausta. Ja sitähän taas yleinen mielipide ja media ei hyväksy. Ja jos tämä karenssin pituus olisi sellainen, mitä sen pitäisi olla, niin ei varmaan hyväksyisi, että niin pitkältä ajalta maksetaan korvausta. Kansanedustaja Timo Heinonen kutsui keskustelussa tätä lakia eräänlaiseksi hyvesignaloinniksi, ja itse olen käyttänyt samaa ilmaisua. Eli tätä ongelmaa pyritään taklaamaan lailla, joka ei sitä ongelmaa taklaa. Se näyttää hyvältä, mutta se ei korjaa tätä ongelmaa, eikä siihen löydy helppoa ratkaisua. Mä en ole ihan varma, että kannattaa jotain lakeja säätää pelkästään sen takia, että se näyttää paremmalta ja sitten suututetaan ihmiset sillä, että ministerille tai heidän avustajilleen maksetaan kuukausikaupalla palkkaa vastaava korvaus ilman, että he tekevät mitään työtänsä. Tämä tällä kertaa. Moikka! Eikö sä kato Ben TV:tä? Ben TV:tä? Mikä se on?